Mun nimeni on Ilona Gutuni ja mä oon Turun Filharmonisen orkesterin toisen viulun äänenjohtaja. Oon ollut täällä jo vuodesta 2000 virassa. Orkesterimuusikon arki on tosi vaihtelevaa ja senkin takia usein myös haastavaa. Meillä vaihtuu joka viikko uudet ohjelmat, mitkä pitää sitten harjoitella ennen sitä kyseistä viikkoa kotona. Paljon kotiharjoittelua, stemmojen harjoittelua. Meidän työviikot tyypillisesti alkaa maanantaisin kello 10. Harjoituksia maanantai, tiistai, keskiviikkoon 4-5 tuntiin. Ja torstaina ja perjantaina konsertit. Ennen näitä työviikkoja tosissaan äänenjohtajat, niin kuin minäkin esimerkiksi, tehdään jousitukset, jotta sitten tuttisoittajat saa ne harjoiteltavaksi tarpeeksi ajoissa monta viikkoa aikaisin. Äänenjohtajan hommiin kuuluu myöskin kaikkea muuta sektion hoitoa, kokouksia, koesoittoja ja stemmisten pitämistä. Paljon muutakin kuin mitä siellä lavalla sitten näkyy ja sitten kuulijoille ja katselijoille sitten konsertin muodossa. Orkesterimuusikon työ on esiintymistä, esilläoloa. Ja todellakin siihen kuuluu paljon sitä fyysistä työtä, soittamista. Sen vuoksi ensisijaisen tärkeää on pitää itsestään huolta. Jokainen on keksinyt sen oman tavan pitää siitä omasta kehosta ja kunnostaan huolta. Sen lisäksi, että pitää soittaa tuolla lavalla ja harjoitella niitä stemmoja, niin mäkin soitan tosi mielellään kamarimusiikkia, jotta pysyy semmoinen solistinen soittokunto yllä mahdollisimman hyvin koko pitkän syys- ja kevätlukukauden. Mutta orkesterimuusikon työ on haastavaa, hauskaa, motivoivaa, upeeta, huippuhetkiä, maailman parasta musiikkia, ihania kollegoja, paljon vaihtuvuutta, uusia ihmisiä, kansainvälisyyttä ja tosiaan esiintymistä. Suosittelen kaikille. Ihana ammatti.